Tums. Kauhea nälkä. Missä ihmeessä mä oon? Hei, oliks tuolla joku? Ei. Hei, mikäs toi on? Tää on jonkin sortin kuvakirja. Onkohan tällä mitään sisässä? Ei mitään. Tää. Mä naisten uikkareissa. Ei voi olla totta. Kylläpä säikäytti. Hei! Suttura! Venaa! No nyt jäit satimeen. Eikä. Mihin se oikein hävisi? Klong. Sama kirja taas. Ja kuva vaan pukkaa. Olisikohan täällä mitään johtolankoja? Nops. Tässä on ananas. Missä mä nyt oon? Come on jätkät, onks tää olevinaan joku Transporter-leffa, hei? Taivas varjele! Mitä sieltä tulee?